No, nyt ei. Missä se nyt taas on? No onpas sitkeä. Zyskowicz. Auta nyt. Zyskowicz. No moi Ben. Me ollaan täällä Ben TV:n kuvauksissa. Ehtisit sä käymään vähän paikalla? Aa joo, Ben TV. Mulla on tässä ulkoasiainvaliokunnan mietintö just työn alla, aika ympäripyöreä muuten, niin mä tuun ihan kohta, joo. Okei, kiva. Nähdään. Moi. Mun pitääkin häiritä. Sori, oli tosi perusteellinen mietintö. No niin, nyt on pakko puhua syntyvyydestä. Tänään perjantaina tuli uusi tilasto, joka osoittaa, että Suomessa syntyvyys edelleen laskee ja tosi dramaattisesti. Mikä tähän auttaisi? No ei auta se, että me setämiehet kannustetaan nuoria naisia synnytystalkoisiin, vaan itse uskon, että meidän pitää nuorille taata turvallinen tulevaisuus, antaa heille toivoa, uskoa siihen, että jatkossakin on työtä ja toimeentuloa. Samalla meidän pitää muuttaa yhteiskuntaa lapsiystävällisemmäksi, perheystävällisemmäksi. Perhevapaa-uudistus tarvitaan, mutta sen lisäksi pitäisi vielä miettiä, että miten voitaisiin vaikuttaa työnantajien asenteisiin. Tänä päivänä työnantajat joutuu kantamaan näitä kustannuksia lasten syntymästä, ja kuitenkaan lasten syntymä ei yleensä ole työsuhteesta johtuva asia. Tietysti näin pikkujouluaikaan ei voi olla ihan varma, mutta tähän olisi saatava muutos. Ja näillä eri keinoin, tekemällä yhteiskunnasta lapsiperheelle turvallisempi, antamalla nuorille enemmän tulevaisuudenuskoa, uskon, että tähänkin asiaan voitaisiin vaikuttaa. Tämä tässä muuten on Sina Nordman. Ja te ette tiedäkään, että sinä on ehdolla tuon Bioanalyytikkoliiton puheenjohtajaksi sunnuntaina. Bioanalyytikot ovat näitä näytteenoton ammattilaisia, jotka siellä laboratorioissa työskentelevät. Sinä, tiedätkö muuten, että Keke Roosbergin vaimo oli nimeltään Sina? Kyllä tiesin. Mutta sitä et tainnut tietää, että kun Keke julkaisi muistelmansa tuolta ajalta, niin mikä oli niiden muistelmien nimi? En tiedä. No tietysti sinä ja minä. Ei meidän hittäisi, mä katson niitä maanantai-aikatauluja. Muuten kerettäisiin, mutta mulla jäi pari mietintöä vielä tuonne kuppilaan, niin mä joudun menemään niiden pariin nyt ensin. Aha. Moi.